Okei, tosi moni on kysynyt multa tutoriaalia vedenalaisiin rinkuloihin, niin tässä se tulee. Ihan aikana pidätte nenästä kiinni, mä pidän jotenkin tälleen, mutta ei ole sinänsä niin väliä, miten teidän kädet on, mutta kunhan pidätte nenästä kiinni. Toisena, posket ihan täyteen ilmaa. Sitten päästään siihen kaikkein vaikeampaa, eli miten te puhallatte sitä ilmaa ulos, ettei teille tule sen kaunis donitsi, niin koetatte saada sellaisen puh-äänen, eli teillä on nenästä kiinni, posket täynnä ilmaa. Sellainen lyhyt, terävä puh, eli älkää puhaltako kaikkea ilmaa pois, vaan sille ihan pikkusen. Eli koetatte saada sen puh äänen. Sitten kun se puh loppuu, niin pistätte suun suppuun, ette päästä enää ilmaa, ja silloin teille tulee kaunis donitsi sieltä ulos.